No niin, jos täti kysyy, me oltiin koululla koko päivä, eikö? Me hypättiin ikkunasta! Ei! Hiljaa! Hypättiin ikkunasta. Et sä vois sellaista sanoa kästädille! Just tulin. No siltä se kuulostikin. Hei! Hei, kästäti! Voi mun pikku opiskelijaa. Saat kertoa ihan kaiken. Kana on melkein valmista. Hui! Olen nyt hiljaa. Joo! Hui! Kano! Sitten vaan kärventämään kitalakkeen. Ja mä voin taata, että huomisaa muna kaduttaa, jos tajuut. No niin, istu pöytä ja kerro kaikki. No kato, kun mä sain sieltä aika paljon rästijuttuja päntättäväksi. Mitä toi on? Mochi? Voi sitä kissaa! Ota ainakin evästä, Jouko. Älä kärehki, Lili. Kiitti, kun ymmärrät. Karva vauva. No niin, ylös. On apuhoito henki, veivät kohtain. Joo, jalkaa toisen eteen.